Nythän tuli niin surullinen ilmoitus, että kuulemma löytynyt täältä näin. Siinähän se. Misun muistolle, levätköön rauhassa. Monta hiirtä söit. En tiedä, mikä sut on siihen tappanut. Mitä ei näy kyllä. Ei ole enää parasöön kovista saalista ja täytyy katsoa johonkin pussiin nostaa. Jäässähän se on. Kuolluhan se on. Lepää rauhassa.